Tomi, siinä meni sitten 6 vuoden playoffit, ettei puolivälistä tarvinnut eteenpäin mennä, joten fiilis varmaan nyt lähteä finaaleihin Tiikeripaidassa melkoinen. On kyllä tosi hieno fiilis. Et aika vapautunut fiilis oli sen 5. puolivälierän jälkeen. Et kolmas puolivälierä meni ehkä vähän jännityksen piikkiin ja siitä sitten pikkuhiljaa sai oman tason taas takaisin. Mutta nyt on kyllä tosi hieno fiilis päästä finaaleita pelaamaan. Kuvailessa vähän nyt sitä kuuluisaa Kokkolan buumia, miten se sitten siellä näkyy ja miltä se tuntuu, kun finaaleihin ollaan päästy. No, niitä fiiliksiä on aika vaikea kuvailla tai kertoa, että se pitäisi kaikkia itse tulla kokemaan, mutta oli se hienoa Vammalaa vastaan pelata, kun ekas kotipelissä nyt välieräsarjassa, niin 5. erää johdetaan 5 pinnalla siinä erän loppupuolella ja 1200 ihmistä seisoo huutaa kurkku suorana, niin on se aika hieno kokemus. Teillä on mielenkiintoinen kausi kaiken kaikkiaan ollut, tietysti hyvä ryhmä jo kauteen lähdettäessä, mutta sitten matkalla huippupassari Edgardo Coas ja huippuhakkuri Lelu Ojansivun joukkueeseen, joten tässä on tapahtumia riittänyt. On riittänyt kyllä, että tosi hienot vahvistukset saatiin ja tärkeäseen aikaan, kun oli tosiaan, niin kuin Tommi tuossa aikaisemmin jo sanoi, että oli pientä tappio kierrettä, mutta täytyy kuitenkin muistaa, että ekasta runkosarjakierroksestakin voitettiin 11 pelistä 9 ilman näitä kahta uutta, et ei se niin kuin kuitenkaan sitten ihan. Niin, no, mutta mitäs nämä kaksi kaveria on sitten vaikuttanut joukkueeseen muuta kuin pelillisesti? No, onhan Lelulla on ollut tosi iso vaikutus henkisellä puolella, että se aika helppo. Herkästi jos joku rupeaa jännittämään, niin sieltä sitten sanoo, että mitäs tämmöisiä pelejä nyt kannattaa jännittää, että nautitaan vaan ja hymyillään. Ja onhan se oma räväkkä persona ja media tykkää, niin se helpottaa taas muiden pelaajien roolia tosi paljon, koska ei tarvitse sit miettiä sitä, mitä siellä joku kirjoittaa tai sanoo. Että ne kaksi-kolme herraa kyllä tykkää ja nauttii siitä hommasta, niin saa muut olla rauhassa. Niin sä et tunne, tai te ette tunne muut sitten ollenkaan, että olette jääneet turhan varjoon. Ei millään tavalla. Joukkueena tätä tietenkin tehdään ja jokainen kuitenkin omalla persoonallaan on mitä on. Et kenenkään nyt ei ole sanottu kellekään, että nyt sun pitää ottaa media ja sä oot taka-alalla. Et joukkueena mennään. No mitä sitten sanot finaalivastustaja Hurrikaanista? No, varmasti tulee kova sarja ole. Tasaväkinen kamppailu tulee ja molemmilla on oikeastaan vähän niin kuin samat aseet, että pitää molempien saada vastaanottokuntoa, jos meinaa voittaa. Ja niin kuin Tommi sanoi aikaisemmin, että pitkiä palloja tulee varmaan olemaan ja puolustuspelaaminen tulee olemaan isossa roolissa. Mielenkiintoista sarjaa siis odotella. No aivan varmasti tulee.